No moro. Tämä olisi tämmöinen lyhyt oppitunti semmoista hommasta kuin näistä kerrannaisyksiköistä, mitä sitä sähköopissa löytyy. Ja aika moni juttu sähköopissa on sattumalta äärimmäisen pieni tai suuri. Ei se ole aina, mutta se on joskus. Niin sitten on semmoinen homma, että se itse lukuarvo, mikä meillä on, oli se vaikkapa sitten joku resistanssiarvo, on vaikkapa kiloohmeja, 15 kiloohmia tai 10 megaohmia, tai joku virta voi olla vaikkapa 15 milliamperia tai 37 mikro jotakin tuolla, niin sitten siinä kannattaa käyttää 10 potenssimuotoja, 10 potenssimuoto sekä näitä lyhenteitä, että kilo, mega, giga ja tera, tai sitten tuossa milli, mikro, nano tai piko. Ja mennään tähän hommaan vähän nyt sitten lähemmin sisälle. No ajatellaanpa tämmöinen arkipäiväinen asia, että joku vaan kauppareissu on 4 kilometriä, niin kyllä kaikki nyt tietää, että se on 4000 metriä, on näin. Niin vaikkapa resistanssiarvo, että sulla on tuolla 1000 ohmia, niin tämä on ihan sama asia kuin 1 kiloohmi olisi näin. Ja se on tossa mulla merkitty, tässä kilo, ja se on tossa pieni k, ja se on täällä se 1000, olisi näin. Mutta se 10 potenssin muoto, mikä tässä sitten oli, niin se on tossa. Niin se homma toimisi tästä tällä tavalla, että mä teen tähän jonkun toisen esimerkin. Vaikka semmonen kuin 2700 ohmia olisi näin, niin on totta kai 2,7 kiloohmia. Tämäkin on totta. Ja sen pystyy laittamaan vielä 10 potenssin muodolla. On tässä 2,7. Sitten tulee kertomerkki. 10 potenssiin 3 ohmia on näin. Tuolla. Elikkä 2700 pilkkua tänne 3 kertaa. Se menee tohon ja se muuttuu kiloohmeeksi tämä. Ja nyt tämä kilo, mikä tässä on, niin se muuttuisi näin. 10 potenssiin 3. Tässä on kertomerkki välissä. Ja mikä tämä juttu nyt oli? 10 potenssiin 3. Tämmönen pikku laski, mikä mun tässä on. Niin tässäkin 10. Tässä mun tämmönen potenssiin 3. Se on mulla 1000. Ja sitten voitte katsoa jostakin matematiikan kirjasta, mikä tämä tarkoitti. Jos tämän kirjoittaa auki, se on näin. 10 kertaa 10 kertaa 10. Se on näin, eli 1000. Se on tossa. No, nyt on semmoinen homma, että nyt tämä tiedemaailma, mikä tässä sitten on, niin aina puhutaan siitä, että se on 3 jaollinen tämä homma. 10 potenssiin 3, 10 potenssiin 6, 9, 12. Tai näin. 10 potenssiin miinus 3, miinus 6, miinus 9, miinus 12. Ja tässä välissä on 1, on näin täällä. Niin sitten vaikka tämä homma, että mitä tämä sitten tarkoittaa? 10 potenssiin miinus 3 on 0, tämä on tämmöinen homma kuin 0,0, tämä on 0,01, mikä on tässä, tämä homma. Se on mulla tossa. Eli jos jossakin on tämmöinen luku puolestaan, että sulla on joku tämmöinen tosi pieni luku, joku virta-arvo, vaikka semmoinen kuin vaikkapa 32 milliampeeria
Huomatkaa, tämä on pieni m, ei ole iso. Jos olisi iso m, olisi aivan eri juttu, mutta tämä on näin. Niin tämä on suhteellisen pieni virta-arvo, mutta se on kuitenkin jotain. Niin tämä olisi tällainen. On sitten tämmöinen juttu. 32 kertaa sitten tässä 10 potenssiin miinus 3. Tehdään tuosta uudestaan. Kertaa 10 potenssiin miinus 3 ampeeria. Eli nyt toi milli tossa muuttus. Kertaa 10 potenssiin miinus 3. Ja se mikä siinä on, että tämmöisen luvun ehkäpä helposti haluaa muuttaa semmoiseksi tavallinen desimaaliluku, niin se olisi näin. 0,032 ampeeria olisi näin. Mutta se mikä siinä on, että tämä on vaan niin helppo muoto kirjoittaa se näin tai näin johonkin laskimeen. Mutta ehkäpä tämän 10 potenssiin miinus asian, se juttu tulee ehkä täällä, kun tarvitsee puhua vielä pienemmistä asioista. Että sulla on joku tämmöinen luku, kun vaikkapa joku 1,3 ja mikroampeeria olisi näin. Niin tämähän olisi sitten lukuna tämmönen 0,0000001,3 ampeeria. Niin jotta tämmöistä tosi pitkää rimpsua, mikä menee helposti sekaisin sitten nollien määrä, niin kyllä mä sanoisin, että tämmöiseen kansi käyttää sitä 10 potenssimuotoa. Jos semmoinen pitää johonkin laskemia vielä kirjoittaa, niin ei ketään välttämättä jaksa laskea aina, että 0,0000 tuolla ja menee sekaisin. Voi mennä. Ja meneekin. Niin mieluummin tekee näin, että 1,3 kertaa mikro, se on toi 10 potenssiin miinus 6 ja ampeeria. Olisi näin. Että kyllähän näitä esimerkkejä ja näitä sitten siinä on loputon määrä tehdä tuolla ja niitä muunnosjuttuja. Mutta eräs tämmöinen toisaalta, kaikki eivät ole aina 3 jaulisi, mikä on täällä. Niin nyt tässä semmoinen kuin sentti. No se on varmaan nyt sitten sen takia nyt sitten näin puhekielessä, kun se on semmoinen näppärä mittailla arkipäivisiä asioita, niin se ei ole näin. Siis 3-jaoinen, vaikka tämmöinen 4,5 senttiä, niin se on näin 4,5 kertaa 10 potenssiin miinus 2 metriä. Niin se nyt sitten ei ole ehkä nyt sitten paras tapa laittaa 10 potenssimuotoa. Että kyllähän tämä meille tämä tässä kertoo meille paljon enemmän kuin tämä. Että se ei ole käytännöllinen juttu. Mutta toisaalta, jos jossakin on millimetri, eli tässä 0,001 metriä, niin se on millimetri. Niin 1 kertaa 10 potenssiin miinus 3 metriä on millimetri. Niin se on näin, että tämä on näin, on 1 millimetri. Se on tossa. Niin tästä on semmoinen asia, että miten monta millimetriä mahtuu sitten 1 metriin. No se on 1000 kappale totta kai. Montako senttiä mahtuu 1 metriin? Se olisi 100. Se on näin. No sitten, että jos tästä jatketaan vielä näin, niin mä tuossa kumitan pois tämän. Ja sitten tuosta näin, että jos mulla on tämmöinen homma, joku tosi pieni juttu, miten monta mikrometriä mahtuu 1 millimetriin? No sekin on 1000. Ja vaikka tämmöinen juttu,
että 67 mikrometriä. Tämä on jo niin pieni, niin kuin ajatellaan näin, että sulla olisi joku paperi, missä olisi 67 mikrometriä paksu viiva, niin se voisi olla semmoinen, että sitä ei kyllä juuri edes näkisi. Se on niin pieni. Jos jossakin on 1 mikrometrin paksuinen viiva, niin sitä ei ihmissilmä näe. Siis tällainen kylmiltään. Pitää olla joku suurennusjuttu siinä. No joo, tossa. Niin tää on näin. 67, niin taas semmonen 67 kertaa 10 potenssiin miinus 6 ja metriä olisi tossa. Ja tämähän sama juttu olisi näin, että no se on tossa 0,000067 tossa olisi näin. Mutta sitten, että ajatellaanpa semmoinen homma. Miten monta millimetriä tämä sitten olisi? Niin sehän menee näin, että 0,067 millimetriä, niin sama asia olisi tässä. Eli nyt tämä milli, mikä tässä on, niin se edustaa noita 3 nollaa, mitkä on sen pilkun tällä puolella, niin se on toi. Näin. Että tässä voisi tehdä tämmöisen, että pistää sinne 0,067 kertaa 10 potenssiin miinus 3 ja metriä. Niin tämäkin on sama asia vielä kertaalleen. Näin. Mutta se idea ei ole näin. Tässä on jo liikaa niin kuin tavaraa, että jos pääsee tällä, niin miksi kirjoittaa sen näin? Ja vielä se juttu, että pistää sen sitten siinä niin kuin perusmuodossa niin 0,00067. Niin mulla on tapana aina jättää tämmöinen pikku väli tähän näin. Niin kuin täällä on tuolla. Tuossa on pikku väli. Tässä on pikku väli tuolla. Niin, että tietää, että missä kohtaa on sen millin tai mikron tai jonkun niin kuin raja on näin. Että aina kun se pilkku siirtyy tuossa 1 tai 3 tai joku vaan, niin aina muuttuu sitten täällä se 10 potenssi se luku. No sitten tässä on tämmöinen homma, että aika monessa laskimessa, mitä meillä täällä on, niin kuin tässäkin, niin mulla on täällä tämmöinen näppärä painike, kun missä lukee eng. Niin tämä tulee sanasta engineering. Niin sen idea on se, että nyt tämä laskin tässä, tämä ei ole kaikissa laskimissa, mutta tässä se on, niin tämä muuttaa automaattisesti sen, ihan mikä vaan luku täällä on, niin tällainen 3 tai 1000 jaolliseksi näin, 3 pilkkua siirtää tänne tällä painikkeella. Kokeillaanpa tässä jotain. Vaikkapa sitä 67 kertaa 10 potenssiin miinus 6 on. Ja toi. Niin nyt tämä muutti sen. Se muutti, että se on 6,7 kertaa 10 potenssiin miinus 5. On ihan sama asia. Tästä meni pilkku tohon väliin. Tämä meni 1 pienemmäksi. Isommaksi, kyllä. Miinus 6 mentiin miinus 5. Se kasvoi 1. No painapa tässä kerran eng-nappulaa. Niin nyt se muutti sen takas tähän. On näin. Mä painan sitä kerran vielä. Niin kävi näin, että tuli 67 000 nanometriä olisi tässä. Niin tämä on sama asia. Mikään niin kuin pituusmäärä ei ole muuttunut, vaan se tapa, miten se ilmastiin tai merkittiin tähän. 67 000 millimikronanometriä on näin. Niin tämäkään ei ole ehkä niin kuin näin. Tuossa shifti, eng-nappula, takas meni tuohon, shifti, eng-nappula, niin tämä tuli 0,067 millimetriä on näin. Mutta nyt kävi kuitenkin näin, että se näppärin tapa ilmoittaa tämä luku oli nimenomaan toi.
67 kertaa 10 potenssiin miinus 6, eli mikro jotain, mikrometriä, on näin. No tehdäänpä tässä sitten semmoinen juttu, että mulla on tässä joku tosi paljon isompi luku. No vaikka toi tossa, katsoo näin. Eli jos pitää muuttaa joku luku 10 potenssin muotoon tai käyttämällä sitä niin kuin yksikköä, mistä ne 12 000 ja painan tässä on-nappulaa ja eng, niin se muutti sen tässä suoraan. 12 kertaa 10 potenssiin 3 ampeeria. Ja 10 potenssiin 3 oli sama kuin kiloampeeri on tässä. Okei, sitten toi P-kohta. 450 000 volttia painan on-nappulaa. Ja eng-nappula, se muuttaa 450 kertaa 10 potenssiin 3 volttia. Ja se on tossa. Se on näin. Painaa sitä kerran vielä. Tulee tämä sama luku, mikä on tossa. Ja painan shiftiä, eng, kerran vielä. Niin tuli 0,45 kertaa 10 potenssiin 6, mikä on tossa, volttia. Ja sitten katsoo se äskeinen taulukko, niin mikä oli 10 potenssiin 6? Niin se oli miljoona, joka oli mega, oli näin. Eli 0,45 megavolttia. Eng-painike tossa 450 kertaa 10 potenssiin 3 volttia. 10 potenssiin 3 oli kilo, 450 kilovolttia on näin. Sitten toi 0,003 on näin. Ja nyt tämä laskin tässä vielä muuttaisi jopa murtoluvuksi tässä, mutta sitten tällä painikkeella pääsee siitä eroon. No joo, tämä teki suoraan sen näin. 3 kertaa 10 potenssiin miinus 3 on toi 3 milli jotain volttia. 3 millivolttia, koska 10 potenssiin miinus 3 oli milli. On näin. Sitten tuossa toi viimeinen. Joku tosi pieni virta-arvo. 0,000057 on. Niin, okei. 5,7, 10 potenssiin miinus 5. Ja eng-painike muuttaa sen luultavasti lähimpään 3 jaolliseen, niin kuin tekikin, joka oli miinus 6, on toi 57 kertaa 10 potenssiin miinus 6 ampeeria, joka on tämä rivi 10 potenssiin miinus 6 oli mikroampeeri on tossa. No sitten tuossa seuraavalla sivulla on niitä tehtäviä. Voitte mennä niiden kimppuun. Ne tehdään kaikki ihan samalla tavalla. Ja se, että tämä laski, mikä tässä nyt on, että ei tämä niin kuin kaikkea ratkaise. Nämä kaikki tässä on tehtävissä periaatteessa ihan suoraan pilkkuun siirtämällä laskemalla 3 kertaa nyt tässä, että vaikkapa tämä ensimmäinen tässä näin, että kilovoltteina 40 000 volttia, 3 nollaa pois. Nämä muuttuu kiloksi. Vastaus on 40 kilovolttia. Että semmonen.